Jos sinulla olisi mahdollisuus kirjoittaa sun elämäsi tarinan tästä hetkestä sun viimeisen hengitykseen asti, kenellä sun ympäröivistä ihmisistä sinä luottaisin, että kirjoittaa sinun tarinasi? Juttu on siinä, että meidän elämämme aikana tapahtuu monia asioita. Meillä on paljon kokemuksia menneisyydessä, jossa me epäonnistutaan ja joku ihminen nauraa meillä. Kollegat nauraa meillä. Luokassa jotkut nauraa meillä. Ja siitä muodostuu semmoinen pattern meidän mielessä, että me pelätään take chances, ottaa mahdollisuuksia, koska me pelätään epäonnistua ja näyttää hölmöltä muiden silmissä. Juttu on siinä, että jokainen meistä, sinä, minä, sinun kaverit, perhejäsenet ja kaikki meidän ympärille kirjoittaa oman elämänsä tarinan. Ja surullinen tosiasia on siinä, että jos sinä tietoisesti et kirjoita oman elämäsi tarinan tästä hetkestä sun viimeiseen hengitykseen asti, joku toinen tulee määrää sitä. Joko sinun kumppani, ystävät, kollegat, yhteiskunta, joku tulee päättää sitä, mihin suuntaan sinä menet elämässään. Ja useammat ihmiset silmälaput silmissä kävelee sitä polkua loppuun asti ja silloin kun ollaan eläkellä 70-vuotiaana katsotaan taakse ja mietitään, että olisi pitänyt ottaa erilaisen polun, olisi pitänyt tehdä erilaisia päätöksiä. Juttu on siinä, että jos sinä näet tämän videon, sulla on mahdollisuus kirjoittaa sun loppuelämäsi tarinan nytten ja ota haltuun oman elämään, ottaa ohjeet omasta elämästä.